No niin, tosiaan pääsin passipaikalle vihdoin ja viimein ja semmonen reipas puoli kilometriä oli kävelyä tähän passipaikkaan ja nyt on tämmösen pellon reunassa tuota ja tässä on tämmönen kapea suikalle peltoon jatkuu tuonne silleen, että mä en näe sitä ihan koko peltoa ja tää on siitä mielenkiintoinen paikka nyt, että joka kerran jälkeen, kun ollaan tässä Kallen kanssa käyty, niin tää on ilmestynyt jälkiä tuohon mutaselle uralle ja paskaa. Et ei oo mitään tietoa, että minkälaista kaurista tässä edes asustelee, mutta nyt ekaa iltaa tulin kyttäämään tähän ja meinasin olla ihan siihen asti, kun valoa vaan riittää kameralle, niin. Jonkun verran ollaan Kallen kanssa kierrelty tuossa monta viikkoa ennen jahtia, kattelemassa vähän alueita, että minkälaista tavaraa täällä meidän alueella on ja aika hyvin on löytynyt pukkia, että aika pääsääntöisesti semmoista pienempää pukkia, en tiedä onko ne isommat sitten piilossa ollut, mutta semmoista nahkasarvista tappipäätä on ollut useampia useammassa eri paikassa, että ei varmasti ole samaa pukkiseen ja no meillä oli tossa Kallen kanssa keskiviikkona. Käytiin ensin hiippailemassa ja viimeinen paikka, mikä päätettiin sitten käydä kaatumassa, niin sieltähän me yhdettiin 300-400 metriä oli matkaa, niin oli kolme kaurista ja siitä saatiin vähän pätkää, että voitte käydä kahtoa nyt tässä ensin sen pätkän ja jatketaan sitten tätä passitusta tässä. Ensimmäistä kaarsjahti päivää vietetään tässä Petterin kanssa. Tai iltaa. Petteri oli aamuyöstä jo liikenteessä. Ei se tannu mitään nää. Tietysti ymmärrän kyllä, kun hän on metsästäjänä tuommoinen ei niin taitava poika. Mutta nyt mennään tuota hiippaillaan tänne. Taikka ei tätä nyt hiippailuksi oikein voi sanoa. Rompostellaan tänne Petterin kanssa. Katsotaan, jos löydettäis kauris. Sieltähän saapuu itse maestro.
sen pajuuskon takana, niin äsken seisoi yksi. Niin se oli pukki. Se söi ihan rauhassa. Ja mun mielestä toi nyt. Hei. No toi mukki osaa toi. Nyt jos toi naaras kävelee tonne oikealle, niin kävellään tätä uraa niin pitkälle, tulee lovi, missä ei oo risuja ees. Tärin. Vieläkö ne kaksi kaarista tuossa? Joo, tuossa ne seisoo. Käveleekö tuossa siihen kaadolle just? Oi jumakeelta. Siinähän ne, näet sä? Joo. Melkein seisoo sen raadon vieressä. Pitäisikö munkin ampua sitä pukkia? Ai saatana. Oot sä nyt, mä esittelen sulle sen mun salaisen aseen, tai se onne amulet. Ei se kummonen oo, mutta... Tää on minkälaiset sukat mulla. Tällaiset joulusukat, ho ho ho, vitoki. Näillä saa. Milla osti. Milla antoi joululahjaksi. Kiva nahkasarvi. Kyllä. Kausi avattu. Vai onko se lopetettu, kun elokuussa alkaa uusi metähtyskausi? No niin, mutta pukkijahtikausi. Komia tilanne kyllä oli. Oli kyllä pikkusen vähän liian jännittävä meikäläisen sydämelle. Pikkusen polvet tutis, kun mä tiedän, näikö sä kuvasitko sä, kun mä tota paalia vasten olin. Niin... Joo, tärisit. Koko ajan kuuluu semmoinen tamppaaminen ja sitä paalia vasta silleen täp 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 täp. Mihinkä sä asuit sitä?
ilmeisesti johonkin aika ylös. Varmaan jossain täällä, koska täältä on ulos tullut tälle. Joo. Ihan hyvällä paikalla. Vähän ylhäällä ehkä. Ai että. No niin, viimeistä viiää. Viimeinen ilta. Kevät pukkijahtia. Kello on aika lailla 8 illalla. 22 astetta lämmintä ja tuulee aika voimakkaasti. Pyörittelee vähän ärsyttävästi, että nyt tuulee esimerkiksi tuolta tänne päin, vaikka äsken kun tulin, niin tuuli tuolta tänne päin. Tosi paljon pyörii tuuli, mutta jospa se nyt pahimpia itikoita veisi sitten ainakin pois. Tosiaan ei ole enää kuin muutama tunti pukkijahtia enää jäljellä. Ja ahkerasti on kyllä käynyt. En nyt ihan päivittäin, mutta kyllä passissa istumiskertoja on varmaan joku, mitähän mä sanoisin, 18. Mutta se alku oli vähän liian hyvä, että se yksi pukki saatiin Kallen kanssa hiippailemalla toki, mutta sen jälkeen ei ole ollut kuin yksi tilanne, että tähtäilin semmoista melko isoa tai iso sarvista pukkia, ei se rungoltaan iso ollut, mutta tähtäilin sitä. Tinon kanssa oltiin passista lähdössä pois, niin käytiin vielä yksi pikkupelto siinä vieressä hiippailemassa, niin huono tuuri sattui, että lähes yhtä aikaa tultiin peltoon, että minä olin kerennyt jo 20 metriä pellon puolelle, kun pukki tuli vierestä peltoon. Matka oli semmoinen 80 metriä ja kyllä siinä olisi moni mies ampunut sen ja näytti niin netisti kylkiä sen monta kertaa siinä, mutta en tiedä. Mä olin seisaltein, mulla oli ampuma keppi. En tiedä. Jotenkin tuli vaan semmonen olo, että haluan olla vielä varmempi siitä laukauksesta. Ja että se videolle kuitenkin kuvataan ja tarkoitus julkaista, niin en mä halua semmoista kokeilu ampumista tehdä siinä, että epäilin omia taitojani ja asettani, tai no omia taitoja nyt enemmäkseen, mutta jätin sitten ampumatta. Ja sen jälkeen istuin siellä samalla pellolla varmaan 7 iltaa ja ei vilaustakaan mistään, mutta kun kettu siinä kävi muutamana iltana. Tosi huono tuuri kyllä ollut sitten sen jälkeen, että Kallellakin murtu nilikka, niin se ei päässyt mun kanssa sitten hiippailemaan, niin varmaan yksi syy on siinä sitten, että siinä kuitenkin hiippaillessa voit käydä monta eri peltoa kahtelemassa, mutta tässä ollaan vaan nyt sitten yksin passissa. Tämänkin pellon reunassa on ollut. Olisikohan tää varmaan 4. ilta. Riistakamera mulla oli tuossa 100 metrin päässä viikon verran vissiin. Ja
semmonen pikkupukki siinä naaraan kanssa kävi ja sit semmonen pikkusen isompi, mutta ei mikään jättiläinen. Tai hyvä lihaa sen näköinen oli, että silleen niinku paksu runko oli pukilla, mutta sarvet ei ollut mitkään älyttömät. No. Pakkos oli kuitenkin viimeiseksi illaksi vielä tulla passittamaan, että katsotaan tuota, onko se viimeinen kerta toden sanoo, vai jääkö tämä kausi yhteen kaatoon, että jäähän passittelemaan nyt. Katsotaan. Se oli siinä. Se oli siinä. Huhhuh. Ei tuottanut. Viimeinen ilta. Tulosta. Aina ei voi voittaa. Ei edes joka kerta. Mä yritän katella tässä näin kanssa. Ois kyllä vuosisadan farssi, kun nyt pääs pukki tuohon peltoon. Tää oli tämmönen. Tämmönen pukki. Pukkijahtijakso. Kyllä sitä tuli kaikenlaista nähtyä nyt tässä kuukauden aikana. Kyllä tuli koluttua nää omaan seura alueet, pellot. Kyllä tuli istuttua monet illat kytistelemässä ja yksi pukki saatiin. Sehän oli ihan hyvä homma se. Toiseenkin olisi ollut mahdollisuudet, mutta se on ensi syksynä sitten vähän lihavampi. Kyllä sitä tuli tosiaan nähtyä vaikka mitä, että tosiaan nyt viimeisellä passituksella ne kaksi hirveä tuli tosta, että 30 metriä oli matkaa niin kuin lähimmilleen tossa. Niin tuuli kävi tuolta vähän niin kuin sivuuttaan, niin ne ei haistanut. Ja on ollut peuraa ja on ollut vaikka mitä hollin päässä, mutta ei.
Silloin alkukaudesta olisi vielä ollut ihan ok chanceja, kun tuota metät ei ollut näin vihreänä niin kuin nyt. Pellot vaan viherti, niin niitä sattui näkymäänkin tuolla pelloilla, mutta lehti kun kasvo täyteen metät, niin tuota eipä niitä ole paljon sen jälkeen näkynyt. Ihan satunnaisia vilauksia siellä täällä, mutta se on nyt kerättävä romut tästä läjää. Alkaa kesän ammuntareenit ja kohti syksyä. Tulee kyllä tosi mielenkiintoinen syksy, kun paljon uutta ja jännää ostin, jossa saatiin muun muassa hirvijahti kutsua tuonne. Oliko se nyt Parkanon viereen? Parkano. Sinne olisi tarkoitus Kallen kanssa lähteä mahdollisesti jo heti hirvialoitus viikonloppuna. Ei mitään. Pistä videolle peukaloa, jos pidit tai et. On siellä se alapeukkukin. Mutta tota, nähdään seuraavassa videossa. Se on moro.